Olen Antonio Vivaldi, varkkaja ja säveltäjä. Lempinimeni oli Punainen pappi, koska hiukseni ovat punaiset. Mutta tässä minulla on perukki, kuten kaikilla muillakin varkkajan säveltäjillä. Synnyin Italiassa, Venetsiassa vuonna 1678. Isäni oli parturi ja soitti viulua. Olin nuorena hyvin sairas. Myöhemmin tutkijat ovat arvelleet, että kärsin vaikeasta astmasta. Venetsiassa opettiin tyttöjen orpokodissa viulunsoittoa ja perustin sinne orkesterin. Tytöt soittivat sävellyksiäni. Näistä konserteista tuli hyvin kuuluisia ja ansaitsimme niillä rahaa orpokodille. Sävelsin yli 2000 teosta, mutta kun musiikkiani alettiin pitää vanhanaikaisena, en ansainnut enää paljonkaan. Minut haudattiin Viinissä köyhien hautaan vuonna 1741. 63-vuotiaana. Teossarjan 4 vuoden aikaa on kuuluisimpia sävellyksiäni. Tässä soi osa Kevät. Olen Johann Sebastian Bach. Olin urkurina Leipzigin Tuomaskirkossa. Synnyin vuonna 1685 ja kuolin vuonna 1750. Olin kahdesti naimisissa. Ensimmäinen vaimoni kuoli. Lapsia minulla oli 20. Sävelsin yli 1000 teosta, sekä kirkko- että konserttimusiikkia. Toiselle vaimolleni Anna Magdalenalle kokosin helpon muuttikirjan klaverinsoiton opiskeluun. Sen kappaleita pianosoiton opiskelijat soittavat edelleen kaikkialla. Toimin monta vuotta hovissa muusikkona ja kapellimestarina, mutta päätyöni tein Leipzigissä Tuomaskirkon kanttorina. Ennen kuolemaani tulin sokeaksi. Kuolin vuonna 1750. Hautani sijaitsee tällä hetkellä Leipzigin Tuomaskirkossa. Olen Georg Friedrich Händel. Synnyin Saksassa samana vuonna kuin Johann Sebastian Bach. Isäni oli lääkäri. Isäni toivoi minusta lakimiestä, mutta vasta hänen kuoltuaan pääsin opiskelemaan musiikkia. Soitin viulua ja tsembaloa oikein taitavasti. Ensimmäisen oopperan tein 20-vuotiaana. Muutin Lontooseen 25-vuotiaana. Pääsin hovin suosioon ja sävelsin paljon musiikkia kuninkaallisiin juhliin. Lontoolaiset pitivät myös oopperoistani. Vanhempana aloin säveltää oratorioita, suuria moniosaisia teoksia kuorolle ja orkesterille. Tunnetuin oratorioistani on Messias, jonka mahtava halleluja kuoro soi tässä komeasti. Vanhana minusta tuli sokea. Kuoltuani vuonna 1759 minut haudattiin Lontoossa Westminster Abbey-katedraaliin.